Moikka! Suolistoa hellivä smoothie on tosi helppo tehdä. Tämä on mukiblenderi, ei maksa paljon, parikymppiä. Laitetaan smoothien pohjaksi AB-jogurttia. Siinä on maitohappobakteereita, acidofilusta ja bifilusta. Laitetaan semmoinen 1,5 desiä. Sitten me laitetaan sinne desin verran mustikoita. Mustikka on suoliston superfoodi. Nämä on ollut pakkasessa, niin näistä tulee mukavan viileä smoothie. Sitten me pätkitään pieni porkkana sinne, koska porkkanasta tulee beta-karoteenia, joka on A-vitamiinin esiaste. Ja A-vitamiini hoitaa meidän suoliston limakalvoa. Sitten me laitetaan sekaan kourallinen tummanvihreä, tällä kertaa babypinoottia, koska tummanvihreät kasvikset hoitaa meidän maksaa ja poistaa myrkkyjä sieltä meidän systeemistä. Sitten me laitetaan lusikallinen auringoton siemeniä. Sitten me laitetaan teelusikallinen kurkumaa, koska kurkuma hoitaa mahdollista tulehdusta, joka lymyilee siellä suolistossa. Me laitetaan lusikallinen psylliumia. Psyllium on tosi hyvä kuitu, ja se kuitu on maitohappobakteereiden ruokaa, ja se muutenkin hoitaa ärtyvää suolta mainiosti. Sitten viimeiseksi me laitetaan sinne vielä ripaus puhdistamatonta merisuolaa, koska se suola auttaa sitä smoothien hyviä ainesosia imeytymään siellä suolistossa ja myöskin nesteitä imeytymään. Sitten me laitetaan smoothie surisemaan. Valmista tuli. Suolisto kiittää.